Joo, hyvää iltapäivää. Me ihmisinä ollaan isojen haasteiden edessä jo pelkästään itsemme kanssa, koska se on iso retki tulla selville siitä, kuka mä oon ja mitä mä haluan. Ja että mä jotenkin niin kuin oppisin elämään omanäköistä elämää, että mä ajelehtis ympäristön paineessa pelkästään, enkä eläisi isän elämää tai äidin elämää. Eli identiteetti on iso kysymys meille ihmisille. Mutta samalla meillä on sosiaalisia haasteita, koska rauha perustuu siihen, että meillä on jonkinlainen harmonia toistemme kanssa. Viime vuosikymmenten iso haaste on nyt se, että meillä on rajallinen planeetta. Tämä on täysin uutta. Me ollaan nyt ihan oikeasti havahtumassa siihen, että meillä on käytettävissä yksi planeetta, sen luonnonvarat ja sen päästöjen sitomiskapasiteetti, ei enempää. Meidän ihanne on löytää hyvä elämä materiaalista vaurautta maksimoimalla. Sitä me on opeteltu viimeiset vuosikymmenet. Siitä pikkasen ehkä kärjistetysti lähdetään liikkeelle. Sitten katsotaan, kuinka itse asiassa suunnanmuutos on jo totta. Sitten 4 esimerkkiä, joilla me voitaisiin suunnanmuutosta vauhdittaa. Ja ehkä se suurin oivallus on se, että samalla kun me vauhditetaan, niin meidän oma hyvinvointi lisääntyy. Jos hyvinvoinniksi mielletään se sellainen henkinen kapasiteetti ja voimakas olo ja sellainen ihmisenä olemisen täyteys, johon sitten päätän tämän rupeamaan. Kun päivän tasan Afrikassa ottaa puheeksi köyhyyden, siellä päin ei tule mieleenkään, että se voisi liittyä rahaan. Heidän mielestään köyhyyttä on se, että ei ole sosiaalisia verkostoja, ei ole voimakkaita sosiaalisia verkostoja. He ajattelevat niin, että rikkautta on se, että tuntee ihmisen, joka ainakin tuntee jonkun, joka voi auttaa. Kanadassa tutkittiin, kuinka paljon tällainen sosiaalinen vauraus merkitsee rahana. Jos mä pystyn luottamaan, että kun joudun hankaluuksiin, tulee pahoja haasteita elämässä, ne verkostot kantaa, joihin mä liityn arjessani. Se tarkoittaa kotitalouden tulojen 3-kertaistamista. Mutta meidän ajattelussa sitä ei noteerata juurikaan. Meitä ohjaa bruttokansantuotteen kasvattaminen. Siinä seurauksena on negatiivisia asioita, kiirettä, nyt hetken ohjeelämistä, vaikka elämä kuitenkin on mahdollista ainoastaan tässä ja nyt. Eilinen meni, huomista ei ole. Eli oikeastaan ainoa mikä jää on se, että mä oon rohkeasti oma itseni tässä hetkessä. Mä helposti rupean, jos mulla on se materiaalisen vaurauden tavoittelu ykkösjuttu, mä lähden kelaamaan asioita niin, että sä oot väline mulle tavoittaa jotain parempaa, eli lisää rahaa. Ja silloin mä välineellistän sut. Jos ihmisten välille tulee välineellistämistä, niin me tehdään objekteja toisistamme. Kohtaaminen ei ole tasavertaista. Ja silloin ihmisyydestä mitätöityy jotakin, ja ihmisen ehkä yksi suurimmista vihollisista on mitättömyys. Jos mä koen itseni mitättömäksi, mä oon aikamoisissa ongelmissa. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Ei mulle, ei yhteiskunnalle, ei planeetalle. Pää ei tahdo kestää tätä meininkiä. Meillä on liikaa mitätöiviä kierteitä päällä Suomessa. Me on aika kivasti saatu kuntoon fyysisiä sairauksia. Ei me niiden takia enää jäädä varhaiselle työkyvyttömyyseläkkeelle, mutta mieli ei kestä tätä menoa. Meidän hyvinvoinnin ihanne on materiaalisen vaurauden maksimointi. Vähän enemmän on riittävästi. Mutta mitä on edistys? Jos me katsotaan suomalaisten tyytyväisyyttä elämään tai merkityksen kokemista omassa elämässään, vuoden 1966 jälkeen ei mikään ole muuttunut.
vaikka bruttokansantuote on kolminkertaistunut. Yhdysvalloissa vastaava kehityskulku on vielä vahvemmin osoitettavissa. Mitä oikeasti on edistys? Pitäisikö kysyä isompia kysymyksiä? Eikä vaan mennä eteenpäin kovaa. Pitää vähän nopeampaa vauhtia, että edes pysyttäisiin paikallaan. Saati, että päästäisiin eteenpäin. Eli miksi me ollaan olemassa? Mikä tämä juttu on? Mitä me täällä himmaillaan? Jos tämä on ainutkertaista elämää oikeasti, niin eikö pitäisi tehdä vähän isompia kysymyksiä? Eikä vaan hillitöntä vauhtia, tarkistamatta suuntaa. No mutta suuntaa tarkistetaan vahvasti jo. Elinkeinoelämän valtuuskunnan vuosi sitten tekemä arvotutkimus Suomesta osoittaa, että 38% meistä suomalaisista yhtyy väitteeseen. Ihmisten hyvinvoinnin jatkuminen voi perustua vain taloudelliseen kasvuun. 39% meistä on sitä mieltä, että ei se noin mene. Eli ollaan aika lailla vedenjakajalla. Yhä useampi kysyy, mikä tolkku siinä on, että yritetään vaan väkisin saada vähän lisää materiaalista vaurautta ja samalla se oma kokemus elämän mielekkyydestä ei lisäännykään. Nuorista 37% on tietoisesti vähentänyt kuluttamistaan tai nuorista aikuisista. Eli tämä on menossa pikkasen eri suuntaan nyt tämä hyvinvoinnin tavoittelu. Se iso havainto planetaarisessa kehyksessä on se, että jos me tällaisia henkisiä kapasiteetteja lähdetään maksimoimaan tai kulttuurisia vaurauksia tavoittelemaan tai sellaista sosiaalista voimaa kehittämään, niin sillä ei ole mitään rajoja vastassa. Me voidaan edetä aivan vaikka kuinka pitkälle sillä tiellä, mutta materiaalisen vaurauden maksimoinnilla on rajat. Meillä on vähän sellainen ihanne päällä, ikään kuin me voitaisiin tämä sali restauroida isommaksi kuin tämä Finlandia-talo. Jatkuva kasvu. Mitä jos sen saakin vähän isommaksi kuin Finlandia-talo? Eli ollaanko me omaksuttu syöpäsolun toimintalogiikka, jossa me ollaan niin ahneita, että me ei käydä keskustelua siitä, minkä verran riittää. Ja sitten me syödään meidän elinvoimaisuuden lähde ihan kuiviin ja kupsahdetaan itse siinä mukana. No, 4 konkreettista keinoa, kuinka voisi asioita lähteä tarkastelemaan isossa mittakaavassa ja myös niin, että oma etu tulisi samalla huomioitua. Mä voin joka päivä valita, onko mä osa ratkaisua vai jääkö mä osaksi ongelmaa. Silloin kun Otsonin kerros vielä oheni, mun yksi kollega oli päättänyt, että hän on kuitenkin osa ratkaisua. Ja sitten siellä kaupan hyllyllä yritti valita sen purki, jossa on niitä kemikaaleja, jotka ei enää Otsonin kerrosta ohenna. Kun siinä vieressä oli myös niitä, jotka vielä ohensi. Nythän asia on muuttunut. Ja hänen kaverinsa siihen tuli sitten naureskelemaan, että kyllä toi on niin turhaa hommaa, että niin kuin mietin nyt ihan niin kuin älykkäänä ihmisenä, että mitä toi auttaa, että sä yrität niin kuin yhdellä purkilla hoitaa koko ongelma. Että se on ihan se ja sama tämän kokonaisuuden kannalta, minkä purnuka sä otat, että mennään. Elämä voi käyttää paremminkin. Hän totesi, että hei, sä oot ihan oikeassa, mutta mä haluan illalla katsoa tyytyväistä ihmistä peilistä. Mä haluan olla ylpeästi ratkaisijan roolissa. Rooli ei ole ehkä kokonaisuuden kannalta merkittävä, mutta suunta on varmuudella oikein. No, Otsonin kerros ei muuten enää ohene. Elpymiseen menee ehkä 20 vuotta, ehkä 30 vuotta. Me voidaan tällaisia ratkaisuja tehdä, jos meillä on systeemistä ymmärrystä. Me ymmärretään, että metsään satavat yksittäiset pisarat muodostaa joen lopulta, siinä on purot välissä. Se muuten on totta. Tuli ensimmäinen totuus. Väistämätön tosiasia. Isoa joka ja olemassa ilman metsään satavia yksittäisiä pisaroita.
systeemistä ymmärrystä. Intiaanit pitää tätä itsestäänselvyytenä. Ne toteaa, että on vain yksi vesi. Joo, mutta meidän pitäisi ehkä nyt tietoisemmin siirtyä ratkaisijan rooliin. Ja me voitaisiin ehkä päästä ratkaisijan rooliin sillä tapaa, että me mietittäisiin kysymyksen takana olevaa kysymystä, mietittäisiin, mitä me oikeasti tarvitaan. Aika usein me päädytään sen tyyppisiin ratkaisuihin, että meidän ensisijainen tarve ei olekaan omistaa porakonetta, vaan saada reikä seinään. Tai meidän ensiarvoinen tarve ei olekaan omistaa autoa, vaan päästä liikkumaan. Ja mielenkiintoista on, että jos me tälle tielle mennään, niin me saadaan tehostettua pääomien hyödyntämistä merkittävästi. Me ollaan niin vauraita, että meillä on varaa seisottaa meidän autoja 95% ajasta teiden varsilla parkkipaikoilla, parkkihalleissa. Uskomattoman rikkaita ollaan. Meidän pitäisi äkkiä kehittää siihen systeemiin, että me saataisiin niin iso kapasiteetti, mihin me sidotaan niin paljon rahaa vähän liukkaammin käyttöön, että päästäisiin vaikka 20% käyttöasteessa, tai jos 50 vaikka päästäisiin. Jos me pystytään paikallisemmin toimimaan, että meidän valinnat edistää paikallista taloutta, ja me saadaan se euro pysymään sillä alueella. Taloustieteilijät sanoo, että 4 kierrosta euro omalla alueella saa aikaan talousbuumin. Nyt meiltä katoaa eurot aika lailla sinne, tänne ja tuonne. Energiaratkaisu on iso juttu. Se on keskeinen ratkaisu ilmastonmuutokseen. Mä voin muutamalla klikkauksella vaihtaa kodin energialähteen likaisesta puhtaaseen. Mutta samalla siinä mä pelastan ehkä lapseni tai lasteni terveyden, ehkä edistän omaa terveyttäni. On arvioitu, että likainen energia, pelkästään kivihiili, tuottaa 169 miljoonaa euron vuotuisen terveyshaitan Suomessa. Se maksetaan lisääntyvinä astmoina, lisääntyvinä keuhkoputken tulehduksina, keuhkokuumeina, ennenaikaisina kuolemina. Kuvaavaa on, että norjalaiset tutkijat havaitsivat, että sähköauto saastuttaa enemmän kuin polttomoottoriauto, jos se sähkö ladataan sähköverkosta, johon sähkö tehdään kivihiilellä. Eli tässäkin pitää ajatella systeemisesti, mennä juurille, mennä sinne energiatuotannon lähteille. Silloin voidaan löytää ratkaisuja, jotka oikeasti on sairauden hoitamista, eikä oireen lievittämistä. Meidän oman edun takia meidän kannattaa siirtyä ravintoketjussa vähän alaspäin. Syynä on painonhallinta, kokonaisvaltaiset terveyshyödyt, eläinten oikeudet ja globaali ruokaturva. Meillä on 1/3 tämän planeetan peltopinta-alasta käytössä eläinten rehun tuottamiseen. Jos me ajatellaan tehokkuuden näkökulmasta, me syötetään ensin eläimille ruokaa ja sitten me teurastetaan ne eläimet ja syödään ne. Me voitaisiin syödä suoraan sieltä pellolta itse. Eli voidaan ajatella, että tämä on aika epätaloudellinen tapa tuottaa proteiinia ihmiskunnalle. Meillä on mielenkiintoisen monimutkainen globaali talous. Siitä syntyy sellainen himmeli, että sen perässä ei tahdo pysyä. Jos kysyt, että mistä nämä mun kännykän 30 metallia tuleekaan, ei vastausta yleensä saa. Mutta häiritsevästi jää mieleen kyllä se, että hetkinen, taitaa tulla vähän heikkolaatuisemmista kaivoksista kuin Talvivaara.
me saadaan itsemme koko aika kiinni asioista, jotka ei kestä kriittistä tarkastelua. Ja se ei voi olla lisäämässä meidän onnellisuutta. Jos mun sanat ja teot ei kohtaa, mun ajattelu ja käyttäytyminen ei kohtaa, niin voinko mä koskaan olla tyytyväinen itseeni? Voinko mä katsoa peilistä tyytyväistä tyyppiä? Eli sitä kuilua pitäisi käydä varmaan kaventamaan ja jotenkin meidän pitäisi päästä sellaiseen maailmaan, joka olisi läpinäkyvämpi kulutushyödykkeiden tuottamisen osalta ja muutenkin. Säilyttyjä unelmia elokuvassa ideana oli selvittää suomalaista supermarketista ostetun raviolin tarina. Vehnät Ukrainasta, naudat Puolasta, siat Tanskasta, olivit Italiasta, tomaatit Portugalista, kananmunat Ranskasta. Purkin tinat Brasiliasta avolouhoksilta. Rautamalmi eri puolilta ei päästy jäljille. Metsää täytyy hakata, jotta saadaan keitettyä selluloosa ja tehtyä paperia etikettiin, ei päästy jäljille. Kemian tehtaita tarvitaan painomusteiden tekemiseen, ei päästy jäljille. Purkki on pinnotettu kemian tehtaasta saadulla kemikaaleilla, joka ehkäisee sen, ettei se ala syöpymään tuotteesta, ei päästy jäljille. Yksi purkillinen ravioli ja koko planeetta vähän värähtää. Eurot katoaa omalta alueelta aika kauas. Me ollaan siirtymässä maailmaan, josta väistämättä tulee maailma, jossa on helpompi olla tiedostava kuluttaja. Jo pelkästään sosiaalinen media tekee sen. Me saadaan nopeammin, ketterämmin tietoa eri puolta maailmaa. Ja käytännössä silloin on mahdollisuus saada se oma ajattelu ja arvot kohtaamaan käyttäytymisen kanssa entistä paremmin. Tällä tiellä me ollaan pääsemässä täyteen ihmisyyteen toivottavasti mahdollisimman pian. Mutta se edellyttää riittävyyden pohtimista. Onnellisuus on sitä, että mä oon määritellyt, mikä mulle riittää. Aasialaiset tapaa sanoa, että rikkaaksi tulee just sillä sekunnilla, kun pystyy määrittelemään, minkä verran riittää. Jos mä pystyn määrittelemään, minkä verran riittää, mä siis itsekkäistä syistä tavoittelen onnellisuutta ja kokonaisuuden kannalta tavoittelen hyvää tulevaisuutta kaikille ihmisille. Eli siinä toteutuu oma etu ja yhteinen hyvä. Jos mä siirryn semmoisesta silmittömästä kilpailun kulttuurista siihen ajatukseen, että mun kunnia-asiana ihmisenä onkin saada sut liekkeihin siinä sun jutussa, niin miten se mukaan olisi multa pois? Koska se sun juttuhan on eri kuin mun. Urheilijathan käyttää tätä ideaa. Esimerkiksi Litmasta kehutaan siitä, että kun Litman tulee kentälle, niin kaikilla on se fiilis, että mä pystyn jotenkin niin kuin pelaamaan paremmin. Eli tuntuu siltä, että Litmanen on niin kuin altruistinen pelaaja, se pelaa jotenkin pallon silleen, että muut pystyy pelaamaan hyvän pelin, mutta hei, se on samalla erittäin itsekästä, koska Litmanen pystyy myös huippusuoritukseen. Eli mitä jos me luodaan vaikka työpaikalle sellainen meininki, että siellä jokaisen kunnia-asiana on saada toinen loistamaan, niin lähtisiköhän se siitä? Tai mitä jos me kansakuntana saadaan sellainen meininki, että me pistetään toisemme iskuun, niin lähtisiköhän se siitä? Saataisiko me sillä tapaa maksimoitua oma etu ja yhteinen hyvä? Sillä tapaa, että tulevat sukupolvet pystyisivät sanoa, että vau, teillä oli aika paljon tietoa. Osasitte muuten aika hyvät valinnat tehdä sen tiedon varassa. Meilläkin on nyt aika hyvä elämä.
Kiitoksia.